Oletko sinä niitä ihmisiä, joiden mielestä Ranskan perunoissa ei saisi olla suolaa? Oletko sinä niitä ihmisiä, jotka tilaavat ravintolassa vissynsä ilman kuplia, mielellään siis seisseenä, hanavetenä, vaikka 2-3 päivää seisseenä, se on oikein hyvä. Oletko sinä niitä ihmisiä, joiden mielestä marraskuinen harmaa sadessa on aivan liian pirteä kesäpäivä? Sinulle on nyt olemassa ratkaisu. Toyota on kuullut rukouksesi jo vuonna 1997, kun se esitteli Toyota Avensiksen. Auto, joka on harmaa, mauton. 784 000 kilometriä ajettuna tämä auto edustaa sinun unelmiesi. Omassa kotipiassasi. On pimeää, vettä sataa, on kylmä. Et löydä enää lompakkoasi mistään. Ei hätää! Toyota Avensis esittää ylpeänä nyt ratkaisun tähänkin ongelmaan. Nimittäin irrotettava etsintä lisävalo. Helposti irroitettava. Jonka avulla lompakko löytyy ja päivä on jälleen pelastettu. Ja tarkastetaan Avensiksen takaluukku. Ja kuten näette, niin onneksi auto on nyt pesty ja siivottu sisältä. Kato, siellä Teemu Selänteen mailla. Niin kuten näette, tavaraa mahtuu ihan hyvin. Sinne nyt ei mahdu retropoikaa. Tekisikö meille koittaa itse asiassa? Mä menen tällä hetkellä. Ja koska Avensiksessa on erittäin laaja vakiovarustelu, on tässäkin autossa ilmastointi. Mutta millainen? Onko se A, Volkswagen, B, Volvo vai C, BMW-ilmastointi? Ei, se on Toyota-ilmastointi. Ja jos joku muuten miettii, että minkä tuo moottorin nimi on, niin se on 2ZGTE-moottori. Kaikille ihan vaan tämmönen nippelitieto. Tervetuloa tänne Avensiksen takapenkille. Jonkun verran nämä kilometrit ehkä tästä sisustasta jo vähän haiskahtaa ja näkyy, mutta mennään näihin tärkeisiin asioihin nyt ihan ensiksi. Tämä autohan on rekisteröity siis pakettiautoksi. Täällä on tämmönen irrotettava penkki, mikä on siis alkuperäinen silloin, kun tämä auto rekisteröity ilmeisesti, niin silloin tähän on pistetty tämmönen irrotettava takapenkkimalli. Mä itse tiedän, miten ne toimii siihen aikaan, mutta voin kuvitella. Tyylikkäät veivattavat ikkunat, joissa laadukas tummennus. Ikkunaa ja okei ihan kokonaan, että se okei vaan tämän verran. Sisustan materiaali on hieman elämää nähneet, mutta edelleen aika hyvässä kunnossa loppujen lopuksi. Kovaa muovia ja tämmöset aika onton kuuloiset ovet. Tuommoista pussipenkkiplyysiä tarjotaan matkustajille. Toi edessä oleva penkki on nyt mulle hyvässä ajosunnossa. Toki se ei ole siis kuljettajan penkki, mutta samalla tasolla, koska tässä on lasten istuin. Tässä on ihan hyvin polvitilaa kuitenkin. Tää lisävarustepenkki täällä, oletettavasti nyt se on siis lisävaruste, niin ei ole ehkä kaikkein paras istuttava. Täällä ei hirveän pitkiä matkoja vittis istutaan, nimittäin aika kova. Ei tässä ole minkäännäköistä ristiselän tukea eikä mitään selkätukea. Mutta tää menee tämmöisille lyhyille matkoille, kun viedään muksuja tai jotain, niin siinä se kyllä menee ihan hyvin. Ja muuten kaikki on kyllä kuitenkin, edelleen aika jämpti. Täällä on jopa tää paniikki toi kahvani. Täällä on tämmönen kätevä vetäytymistoiminto. Ja tehdään seuraavaksi retropoikien perinteinen laatutesti. Eli oven avaus ja sulku.
Erittäin, erittäin miellyttävä. Ja tervetuloa tänne Toyotan etupenkille. 784 000 kilometriä itse asiassa ratista huokuu tämmönen, huomaa, että täällä on ajettu paljon. Tää pikkusen karkea on tää pinta, yllättäen. Löytyy siis Toyota ilmastointi, painosanalla Toyota ilmastointi. 5-pykäläinen manuaalivaihteisto, siis no 5 eteen ja 1 taakse. Ja löytyy takalasin lämmitintä, sähkölasit, sähköpeilit ja Pioneerin laadukas soitin. Ja mukavasti säilytystilaa. Ja sitten kaiken lisäksi yksinkertaisuudessaan on vaihdolaatikon kytkentäkaavio löytyy tästä. Erittäin hieno, erittäin hieno. Ja pistetään Toyota Avensis käyntiin ja katsotaan mitä tapahtuu. Huomion arvoista tässä autossa on myös se, että kun pistää tuulettimen päälle, kierrokset nousee jonkun verran. Samoin. Pistäis, joo. Pistäis isommalle sitä vielä. Osaan. Silleen vaikuttaa. Ah, okei. Otetaan aika kerran. Samoin. Kuulet tärjää. Jessus. Ja kuten varmasti nokkelimmat ovat huomanneet, on Toyota jumalat tarjonneet meille nyt sitten Toyota-säätä tätä arvostelua varten. Eli harmaata marraskuista, kylmää, kosteeta, koleeta, harmaata ja vähän vielä lisää harmaata. Ajotuntumat tästä autosta. Nyt on tässä ajeltu ja tuossa on herrasmiesten kanssa tässä keskusteltu. Mitä tästä autosta voi sanoa? Ei oikeastaan voi sanoa mitään. Toyota on, varsinkin tämä Avensis, kaiken arvostelun ylä- ja alapuolella ja sen välissä. Tää on niinku utu, jota yrittää koskea ja yrität kuvailla, miltä tuntuu koskee usvaa, jota pystyisi koskemaan, mutta ei pysty koskemaan. Ei vaan saa mistään kiinni. Jännittävä havainto. Käydään hieman läpi tätä Toyotan historiaa. Auto on siis vuosimalleja 99 keväällä rekisteröity. Ja mittari lukema on nyt siis 784 000. Ja pikaisella matikalla me saadaan tähän mennessä autollansa ajettu keskimäärin noin 32 000 kilometriä vuodessa. Joka on aika paljon. Toyotan historia myös sen verran tämän siis kyseisen autoyksilön. Niin... tämä autohan on alun perin myyty Tieliikennelaitokselle, eli täällä on ajettu siis jossain tietyömaiden reunoja pitkin ja on menty keskimäärin tuolla ykkös- ja kakkosvaihteella koko aika ja se kyllä hieman tuntuu. Kytkin ottaa Toyotamaisesti tuolta kiinni, ne jotka on ajanut Toyotaa tietää mitä odottaa, eli vähän tuommoista suuripiirteistä tuntumaa. Nyt lähdetään oikein kuinka reippaasti, mennään tähän isolle tielle, huomataan tämä Toyotan valtava teho. Toyota ampaisee matkaan mahtavalla kiihdytyksellä. Kanssakulkijat ovat vallan ihmeissään. Tätä ei ole aivan jotain uskomatonta, herra jumala. Tämä teho, tämä voima, se on kaikki meidän käsissämme. Sieltä kuuluu turbon vihellys. Turbo power huutaa. No niin, nyt meillä on vitosvaihde ja ollaan täällä isolla tiellä. Ja itse asiassa yksi havainto. Äänieristys, mikä on mulle itselle ainakin henkilökohtaisesti aika tärkeä, niin se toimii. Ei kuulu hirveästi mitään ihmeellisempiä ääniä. Tuossa autossa on kyllä alla Hankookin kitkarenkaat ja sen ansiosta äänimaailma on hyvin maltillinen. Tosi itse asiassa hiljainen auto, loppujen lopuksi täytyy kyllä sanoa. Oikein hyvä. Tykkään tästä, eli tää on ehkä varmaan tämmönen hiljaisempää Toyota, eli verrataan vaikka tuohon perus Corollaan, niin tää on tosi hiljainen. Mun kato ääni, mä oon vähän nuhana. Pahoittelut siitä. Juu. Nautitaan tästä hiljaisuudesta. Käydään
käydään pikaisesti läpi tätä Avensiksen historiaa. Mulla on nyt sit koko ajan sanat sekaisin, älkää välittäkö siitä. Tämä Avensis esiteltiin vuonna 1997 Carina E:n seuraajaksi. Mitenkään hyvä ajattavahan toi Carina E ei ollut. Ja Avensis piti tästä tiukasti kiinni, eli mitenkään suuria muutoksia ajettavuuden suuntaan ei tullut. Mut muuten tää auto menestyi siis Suomessa todella hyvin. Siinä 2000 vuoden paikkeilla esiteltiin pienoinen facelift, jolloin toi konepellin Toyota-logo siirtyi tuonne etusäleikköön, valot muuttui ja tuli pieniä sisustamuutoksia. Tässä autossa oli ilmeisesti aika paljon kaikkia vikoja, alkupäämalleissa varsinkin. Ja moottorivikojakin oli jonkun verran, mutta ei mitään, kuitenkaan mitään kamalaa. Nimittäin Suomessa tämä auto myi todella hyvin. Viimeisenä mallivuotenaan tämä auto myi paremmin kuin koskaan aiemmin. 2003 rekisteröitiin noin 6500 Avensista, mikä on siis aivan huikea määrä. Siinä oikeastaan kaikki tärkeimmät. Jos kiinnostaa, niin googletelkaa. Kyllä tästä autosta tietoa löytyy. Ja nämä muuten pitää muuten arvonsa yllättävän hyvin, kuten Toyota yleensäkin. Et aika paljon saat maksaa, jos haluat ajaa tällaisella luksusautolla. Erikoinen havainto tuosta moottorin äänestä. Nimittäin moottoriääni jotenkin tämän auton rakenteen johdosta tuntuu kuuluvan vähän niin kuin enemmän takaa ja tästä keskeltä kuin varsinaisesti tuolta edestäpäin. Se on tosi hyvin eristetty tuo moottorin ääni, mutta se kuuluu niin kuin tässä keskellä. Ihan niin kuin meillä olisi tässä auton keskellä tuo moottori. Tosi ihmeellinen toyotismi. Otetaan hieman tarkastelun tätä Toyotan laatua. Eli tuossa kun keskusteltiin jälleen kerran auton omistajan kanssa, joka on muuten Matus Varke, joka on katsomassa ne kanavaa, pistän linkin tuonne videon alle. Tästä autostahan ei ole siis konetta avattu vielä kertaakaan. Tässä on siis kaikki moottorin osat on alkuperäisiä, joka kertoo nyt siitä työn laadusta. Okei, se kertoo tuosta moottorista myös, koska tuo moottorihan on 80-luvun peruja, eli se on hyvin vanha. Ja meinas pitää ruman äänen, mutta ei pitää. Meinas pitää samanlaisen äänen kuin minä. Tämä autohan on siis samanlainen kuin se punaisten lyhtyjen alueen vanhin mummo, joka tarjoaa sinulle niitä hyvin laadukkaita palveluita. Hän on vetänyt 8 kuppia kahvia. Se ei ole ihan välttämättä sitä, mihin sä oot tottunut, mutta varmasti tietyllä tapaa unohtumaton kokemus. Se on tämä auto. Ja sitten näiden jälleen tärkeiden ja filosofisten kysymysten äärelle. Eli minkä arvosanan tämä auto saa ja onko tämä auto ajajan auto? Arvosana. Ja mä perustelen sen nyt. 7.5. Mä kerron sen nyt. Tämä autohan on siis tylsä, harmaa, mutta tämä toimii. Ainoastaan nämä etuvalot ei toimi täällä, nämä lukuvalot. Kuskin puolen ikkuna ei toimi. Mut kilometri lukemaan 784 000. Tämä on aivan yhtä harmaa nyt, kun tämä oli silloin uutena. Tässä ei ole mitään muuttunut varsinaisesti. Tämä on yhtä hyvä, yhtä huono, yhtä harmaa, yhtä kolea kuin silloin uutena. Eli tämä auto on siis pitänyt tämän oman laatunsa, tuntunsa, fiiliksensä koko tämän auton historian ajan. Ja tämä on myynyt Suomessa hyvin ja mä ymmärrän täysin minkä takia. Tämä auto ei siis tarjoa sulle mitään säväreitä, tämä ei tarjoa mitään suuria ajokokemuksia, mitään semmosia, mistä kerrot sun lapsille, että oli muuten mainio auto ajaa sen Avensis, se oli paras. Ei, mutta on sellainen auto, että kun susta aika jättää, niin sun lapsenlapsi ajaa vielä tällä jonnekin lukioon tai amikseen tai trumpettiharjoituksiin, mitä tahansa. Todennäköisesti, niin, mitä se nyt sitten sanois, Toyota kuskin lapsenlapsista. No, ei mennä siihen. Kuitenkin, onko tämä auto ajajan auto? 784 000 kilometriä ja 32 000 kilometriä vuoteen perustelen, se sillä on. Mutta edelleen ajajan auto käsitteenä meillä on siis se, että autolla on mukava ajaa, mutta myös semmonen auto, millä pystyy ajamaan paljon. Ja Avensiksellahan pystyy ajamaan paljon, jos siitä vaan pitää huolta. Ensimmäiset mallithan ruostuu aika helposti ja aika reippaasti ja nopeasti, mutta jos tämmöisen auton uutena massas ja piti sitä kohtalaisen hyvä huolen, niin se pelittää
käytetään vielä tänäkin päivänä. Näitähän on Suomen tieliikenteessä valtava määrä vieläkin. Ja sen takia. Mutta ei tämä välttämättä ole semmoinen auto, mikä mulle ensimmäisenä tulee mieleen silloin, kun mä mietin, että hei, minkä auton mä ostasin? Osta muuten Avensiksen. Ei. Mutta jos mä haluaisin miettiä auto, mikä toimii maailmanlopussa, on se Mad Max-maailmassa, todennäköisesti Avensis. Ja Toyota Avensiksen voimalähteenä toimii 2-litrainen turbodiesel-moottori. Fututu. Pistetään Toyota Avensiksen maailmassa vielä.